Moi. Mä oon täällä yhdessä paikassa pelaamassa tätä. Tämähän on oikeesti aika helppoa. Jos pystyy, niin mä pelaan tätä. Ei! Moi. Jos pystyy, niin mä pelaan tätä tämän koko loppuvideon ajan. Ok. Nyt tehdään tämmöstä. Usenka. Entä jos mä rikoin jonkun maailmanennätyksen? Ois kyllä aika kivaa. Joo. Älkää tylsistäkää videon kattamiseen, koska mä pelaan tän ihan loppuun asti. Mä en käytä ponkkeja, koska tiesittekö te, että ne huonontaa sun kuuloa? Miksi sen voin huonontaa? En mä tiedä, mutta mä oon elossa vielä. Pikkasen hassulta kuulosti. No totta kai mä oon elossa, mutta mä tarkoitin nyt tätä peliä. Ja tää on nimittäin YouTube-kautta, niin te ketkä ette ole tubettajia, ette pysty pelaamaan tätä. Aika nopeeksi meni. Apua! Ok. Nyt menee jo näin nopeeta. Kyllä mä tän varmaan loppuun asti selviän. Jee. Apua, nyt meni jo vielä ehtii. Nyt mä en tee vielä mitään. Ja nyt. Kyllä me jo osataan tämä jo hyvin. On tämmönen Minecraft-video. Tilatkaa kanava, pistäkää tykkäystä. Ja ei mitään. Miksi sanoin tilaa kanavaa, mutta yksi mun viimeisiä videoita, muistakaa.